ennen kuin tähän ohjelmaan lähdin, tunne niin kuin otti musta vallan. Ei pystynyt niin kuin sitä tunnetta hallitsemaan. Se oikeastaan niin kuin heti lähti sen ensimmäisen session jälkeen, että sitten oikeassa elämässä niin se tunne ei tullutkaan enää niin voimakkaasti. Ottanut niin kuin sen fyysisyyden myös siihen tunteiden purkuun, niin se on niin kuin helpottanut tosi paljon ja ei ole jäänyt niin kuin kehoon sitä tunnetta. Olen tyytyväinen. Mä oon ymmärtänyt, mistä mä triggeröidyn, kun voin ärsyytyä ihan kummallisissa tilanteissa. Tertti ja tämä ohjelma niin on auttanut minua siinä, että ymmärtää minua itseäni, mistä se tulee. Olen voinut pysähtyä, vetää pari hengähdystä ja sitten miettiä, että mistä tämä tulee. Ja se on rauhoittanut minua todella paljon. Ja ymmärtää, että tällä toisella henkilöllä myös omat jutut käynnissä, että onko omia traumoja, joka peilautuu minuun.